Aleksi Salonen, sen jälkeen turkulainen pelaa Kalaputalle. Kalaputas lähtee ohittamaan. Kotkansaloa menee vasemmalta puolelta ohi. Pieni käytö viereen Saloselle. Salonen maalin eteen. Loistava tarjolla. Turkulainen pääsee laukumaan, mutta hienosti torjuu jälleen Linus Söderström. Tai Ratti. Mäkkisen, Lindstenin ja Heleniuksen kanssa. Helenius tulee kiekossa voittajana ulos. Tästä aukeaa Jypille jopa 2-1, mutta hienosti puolustaa siinä Matti Mikko. Tässä on Puistolan paikka. Puistola ujuttaa rystyllä. Hakee jalkojen välistä, mutta Linus Söderström pitää paketin kasassa. Akso päädyn kautta, ja tämä päätypelaaminen on viime otteluissa kyllä ollut selkeä ässien vahvuus. Se on onnistunut saamaan pitkiä hyökkäyksiä aikaiseksi vastustajan alueelle. Jälleen Harra syöttö, Kivelä laukoo kohti maalia ja sinne menee! Muuttaako matkalla suuntaa, Kivelä tuulettaa. Saako siellä Jouka Juhola ohjausta tähän laukaukseen? Se selviää varmasti kohta hidastuksista, mutta Ässät johtaa tätä peliä 1-0. Lähtemään aika nopeasti esiin, kun sinne haluaa myös Brad Lambert. Matin Mikko alueelle sisään, Ratti. Hän pelaa rännin kautta kohti Killistä. Killinen antaa kiekko mennä Hirvoselle, Joe Morrow. Viivan kulmassa laukaus kohti maalia, muuttaa suuntaan ja se menee Ty Rattin luistimesta sisään. Siinä ei potkuliikettä ole, joten Ty Ratti tekee kauden toisen maalinsa. Jos nyt aivan väärinen katso, mutta puhelimeenhan tässä mennään, kun tilanne niin nopeasti tuli, 10.19 erää jäljellä, ja nyt lähdetään sitten tarkistelemaan, ja ottaako vielä sitten pienen kosketuksen myös Ty Rattista. Oli miten oli, Ässät johtaa 2-0. Taisi muuttaa Antti Kalaputaa paidasta vähän suuntaa, turkulainen hongalle, takaisin turkulainen. Hyvin pyörii kiekko, tässä on Rooman paikka, kiekko tolpasta ulos, sen jälkeen Tuppurainen, Hirvonen blokkaa tämän. Tolpasta tuli kiekko ulos. Honka. Lisäksi pakkiparina viivassa Aleksit, Malinen ja Salonen. Malinen heittää kohti maalia. Söderström torjuu eteensä. Tässä on seuraava paikka. Missä on kiekko? No ei se ainakaan maalissa ole, mutta ei mene tällä hetkellä kyllä mikään. Siitä tupla torjunta ja 40 torjuntaa Söderströmille täyteen. Mutta tärkeitä sekuntia, kun nyt kiekko löytyy. Honka jatkaa viereen. Kakkosen paikka. Kakkonen ujuttaa. Seuraava paikka jälleen maali tyhjänä. Ja nyt on maali tyhjänä. Jypp päädyssä. Lindstein jatkaa viereen kohti Mäkistä. Mäkinen ei pääse kuitenkaan puttaamaan ottelun ratkaisua tyhjiin, ainakaan vielä. Kakkosen syöttö, seuraava paikka, ja sinne menee! Ässät ratkaisee tämän ottelun, kun minuutti 12 on kolmatta erää jäljellä. Niko Kivelä puttaa ratkaisun tyhjiin, ja nyt se on kauden toinen maali Niko Kivelälle, joka pääsi jo maalia tuulittamaan tuossa toisessa erässä, mutta maali merkittiin siinä vaiheessa Ty Rattille. Korjaan Tommi Laaksolle avauserässä. Kivelä tänään tehot 1+1.